Mitä? Oi, se ei ollut valmis. Mun pitää mennä lähteä. Ulkoiluttaan puput. Pyyhkimään pölyt imuudesta. No niin, keskitytään. Harjoittelet triathlonin ja juokset pupujen kanssa. Niin, nyt puput. Hyökätään. Paljonko me otetaan kleikkoja? Yksi kappale. Kleikka pois. Kappale kleikkoja. Niin, tai sitten Antille flashit. Jompikumpi. Mä otin jo pois. Mulla on kriisi. Hyvä. Ei suunnitella mitään ennen kuin katsotaan missä ne on. Jep. We need to locate a bomb. Sovithanko te nyt sitten mekin huutaa, että mistä mennään? Kaksi impaktia olemassa. Näitä ketkeronetta ja näin. Joo. Keittiö. Onko paha mekis? Sinä voit jeesata minua tässä myöskin. Ui. Kuka tahansa, jos näkee semmoisen selvän tilanteen. Tai jos tietää, mitä pitää tehdä. No niin, elikkä termitiä tästä, niin Ronettaa masteria varmaan sitten S ja Jakali sinne hyppää heti vai? Mä hyppään sinne terassille. Aika simppelä. Tulee hakee. Iisti. Hakee aulasta. Hakee sieltä masteristakin. Hakkaa trofi-ikkuna. Joo, trofi, katoppa hetki. Oi, siitä trofi-ikkuna. Niillä on päällä kyrjä. Ampuu! Valkyrja bänditti ylhäällä. Mulla on Ironen rikki. Masterissa oli. Entä office? Masterissa on edelleen. Banditti merkillä. Mulla oli toinen kyrjä. Kyykys! Mitä tehtä? Officessa valkyrja. Otti mun Ronne. Se oli sängy edessä. Tuo flash yhä nyt. Eikö ei? No ei päästy teidän lipalle. Laita savut siihen. Savut. Missä mennään puskeen? Voisi tehdä kamera tänne. Mitäs portaisiin joku? Mä heitän kamera. Bandit juoksi. Tää office, siinä oli äsken bändi. Voin katta. Kattakaanko kamera siellä vastaan? Office tyhjä tästä. Bändi skanni alhaalla. Mä en pitäis runettaa tuota jo. Mä en runeta kirjastoa koko ajan. Kirjastoa vai runetta? Kirjasto tyhjä. Nyt hyppäs jonnekin. Mä otan despan, oi, meidän pitäis olla oi puskemassa. Jep, ala. Tuolla autotallissa. Pitää gamingin kautta puskea. Päällä kyyreen. Alas. Mä otan despalami tulle. Uitti. Siellä alhaalla autotallissa oli päällä kyyreen. On pitun kiireillä. Niin on. Kokeilee saada skannia siitä. Päällä kyyri gamingin portas. Skanni tulee. Päälle pyre kannis. Päälle pyre pois. Hyvä. Koulutus se toinen. Onko eilen aattia? Alhaalla ei näy jalkoja ollenkaan. 25 sekkaa nyt pitää Loppis mennä. Ei bändit ampu mut siitä käytävällä. Dining pöydällä. Käytävällä oli kohdettu, ei nähnyt mitään. Mä hyppään alas plänimään. Joo. No. Mitä vitu uhkeja on? Tuonne on ihan hyvää hyödytä taas kerran. Juu. Yhtä vaikea kuin aina ennen. No. Se olisi tehnyt sieltä, mikä meni alas, niin tulee tonne pikkuaula. Saa vähän ristitulta. Mähän menin siis mitä ihmettä? Kun mä menin alas, niin mähän menin pikkuaula sieltä. Ai ja, joo, sä kuolit vaan sitten. Niin mä kuolin vaan sinne, kato kun mä nousin ne portat. Mennäänkö mä nyt alas vai ylös? Keskelle. Mitä sovittiin alas? Otetaan molemmat alhaalta. No otetaan alakerta. No.
Otetaan alakerta. Kyllä tätä. Noniin, kun alakerta, ne puolustit alakerta on, niin ehkä alettaa, että otetaan keskikerros. Mä laitan nyt ne luukut. Joo. Keskikerroksessakin on kaksi paikkaa, missä voi pelata. Niin on. Ne aina se karsi. No eikä. Ai sä menet aina baaria puolustaa. Täällä on keittiö niinkö... Ah, on lyhyempi sana. Että keskikerros. Aulan portaissa on nyt piikit. No, mun pitäis kaks Lami, voit sä laittaa tonne kuitenkin sähköt valmiiksi, et ei mitään. Mä laitoin jo. Ei täällä ole sähköä, tässä ne on ammuttu jo. Ei sinne tuu sähköä. Mulle... Mehän sovittiin. Ei pitänyt laittaa. Ah, okei, okay. Niin. Okei, okay, okei. Okay. Ihan oikeessa olit. Eikä ne tuli ne miruvenet. Lähtä seinä jo. No. Autolle seinä. Ammu täältä. Shokki tuonne. Auto oli sama käsit jo. Ja ammut Lappis. Voi tuu kirjaston ikkunan, niin joutuu tää varo. Loading new mag. Niillä on takanakin porukka. Juu, karakeso. Keittiössä oli yksi. Diningista. Lähestyy. Juu, keittiön luukku lähti jo. Joo, oli slerkkä siis. Jos siellä on ihan. Oi, mitä sä näet sinne autolle? Ei täällä, täällä ei näy ketään. Täältä on se varikko paineen takia. Okei. Okay. Vaista jolla. Näki nyt minut. Se tulee viinin kautta. Viinin kautta tulee. Termitila, keittiörappusi. Mikä nyt on roomereilla tilanne siellä? Keittiöstä joku pois. Hyvä. On tässä aulan portaiden päällä. Muistakaa, että jos... Mä kans tarvii alueelle tulla heittää. Jos te ootte roomaamassa, niin yrittäkää pysyä yhdessä siellä. Joo. Mä tuun kohta alas. Aha, mulla lähti... No, seinä kopis lähti meni, jo pikku kopis. Kopis meni seinä. Nyt tarvitaan apua. Yks ehkä inurassa. Mut meni Mira. Mä oon joku ampas. Tuu kohta tulee planille. Joku meni elää. Tätkö pesi lähellä? PP, näkö IQ sille. Tota, pitkällä käytävällä. Auto tonne pitkällä käytävällä. Eikö tuli? Anttiko, tarvitaan apu? Joo. Vittu, kun mä en voi heittää savujakaan. Ai, no siinä oli käytävä. Mä lähden kiertämään Lappi. Lääni. Kopista, Miralta. Miten ne vaan tuli sieltä läpi? No, en mä tiiä. Viinikellä nyt ois saanut enemmän painetta. Niinkö mä sanoin, että sit kun se seinä lähtee, sit se Mira-seinä, se ensimmäinen, niin sit siellä ei paljon pysty pelaamaan. Niin pitänyt jäädä niinku Lappiksen kanssa ihan sinne niinku keittiö diningiin pitämään mieluummin. Mm. Tai sit vois jopa polttaa sit viinikopin seinään. Kun nythän ei ollu siellä viinen puolella yhtään niinku roomareita. No alhaalla. No alhaalla. Tuo, niin nyt pitää ottaa termi. Olisiko hipanakin? Mä voin ottaa hipana. Mä voin ottaa hipana. Tai sinne karakeen ne rillit. Ketkä juoksee nyt sen
keittiö. Siis mä me ottaan tätä vitu trofia. Keittiöt. Niin, niin. Ja runa lähtee teille sitä keittiötä. Loppu keittiötä, runaita. Joo. Joo. Mä menen sinne, tai no niin, mä droneita aikana teille ja sitten droneita itelle karakia menen sinne. Nyt pitää olla sit vaan nopeempi, niin vitusti nopeempi, et ei yhtään jäädä hidastelemaan. Mä rokaan niitä hakuja olisi. Joo, totta. Me siihen samaan hakuun toista kertaa. Keittiön tuli jääkäri. Joo, jääkäri. Meni diningin sit tuplaville. Täällä on bänditti polttamassa. Joo, droppi tyhjentä vaan. Ihan tuli sanottiin säädroneita. Joo, meni droneita, masterin luukku. Meni droneita, niin kuin termi, tuolla missä on. Masterissa on jo. Me lähden ylöspäin nyt kattomaan äkkiä. Ela on masterin luukulla, kattoo siihen käytävälle. Vittu, päässä ohi se. Eli karkuun. Tuli pikku olla... Täällä on niinku rappusilla. Joo. Mitä siellä masteri? Et mä ojikselle tää minun Rone. Joo. Kenen droneet on karaokeessa? Polttiko ne Lami? Polttaa. Mä pakitan kai, mä täältä pääsen. Polttaa. Noni, ne ei voi mitään. Ei muuta kuin sivuseinästä pitää saada läpi termiitti. Joo. Mm. Mira auki. Kopissa jos sähköä. Kopissa kettää. Mira. Noni. Siellä on Mira on siellä kopissa, mutta siellä on Mira auki. Mä veikkaan, että tossa aulan portaissa on joku. Joo ja aulan... Nyt tota... Jägeri tulee sinne. Dining. Ei vittu! Ei ne kuole. Mistä? Se tuli sit reijästä, kaks elaa. Mä hoitin sitä reijästä. Odotan sitä vattia taas. Ennäälle sinne, pitää niinku nostaa sitä porukkaa. Ylppäri syksyllä. Noniin, mä oon täällä sisällä, kopis. Portes. Rappusist! Ah. Portes on. Ai, ampun reijältä, mut... Seinä läpi. En mä kyllä se elä puskee sieltä ylhäältä. Mä en tiedä nyt siinä on sit kresmatti. Mä juoksen siitä ovesta vaan ohi ja vittu. Pääsen parempaan kulmaan siitä. Ei nyt ei vaan toimi niinku ei taas yhtään tää on. Nyt pitää rauhoittaa oikeesti ja miettiä nyt ihan järjellä. Vaihtaa aluksikin nyt se paikka. Mä otan kaveiran. Kitchen. Ihan normaalia. Nyt ihan normi. Normi meininki. Mihin mä laitan ne kaksi seinää? Masterin vai mä laitan kirjasta? Siinä nyt on hyvä olla. Joo. Nyt seinät, mitkä sovittiin ja... Näin. Oi vittu, mä... No, mä unohin vaihtaa ne vitun langat, saatan. No, vähemmät langat on... Secure the area, keep the bombs protected. Tuplaaville se tarvii lankaa kans. Mä voin laittaa sinne yhden. No. A bomb location has been compromised. Unrolling razor wire. Floor secured. Ten seconds. Tuo on kamera täydessä. Main garage. Tulee.
Tai ainakin, pikkuaula. Tai ainakin hajotti jo se ala-ove sieltä. Plenaatti. Pitäisikö sinne alle koittaa päästä? Ei ne oo vielä sisällä niinkö siellä. Ne on niinkö, tästä näkee tästä kamerasta, ne ei oo sisällä vielä, ne on hajottanut se ove. Ne dronettaa nyt siellä vasta. Pikkuaula ovi rikki. Nyt menee räppeleitä, eli masteri tulos. Meinkarake, se ei oo edelleenkään ketään alhaalla. Trouffin ikkuna. Alueella, tippu! Iku, mut puskattiin tota pikkualan kautta. Mis sanois? Se on bravolla vähän. Hätsi menee. Vähän siltä minua ammun. Ei vittu. Pistoshalo. Ne tuli flashyt. Ne tuli droppu ikkunastakin. Elukustakin ampu. Läni. Kaks äijää siellä. Vel. Op4 has placed a diffuser near a bomb. Destroy it. Yks pois. Termitti yhdellä helalla siellä. Bomb. Ei. Ei mä vittu kerran muuta kuin kääntää tähtäimen päin, niin se oli IQ olemas ylissä vittu. Mistä se rossa? Siinä huutaa. Se siis hyppäs. Se tippu. Niin, siis joo. Mä vaan tuossa tuli taas. Oho. Koetaan nyt yksi rundi voittaa. Elikkä ne on, niin, ne on nyt siellä ekassa paikassa. Tänne pääsy alueelta tulemaan. Häh? En mä tiedä, eikö ollut alueelle tarpeeksi äijä. Eikö siis ne hyppäs luukusta ja juoksi vaan sinne ojiksi? Ei sinne voi mitään. Mä strofin ikkunaa katsotaan, se kävi rikki. Tässä huomaatte, ne vaan tulee yllättäen saatana. Ei ne tuu mitenkään niinkö loogisesti. Yksi ainut äijä hyppäs vaan sinne alueelle ja se niinkö kokeili vaan. Eikö se ole? Niin no. Kapkaneita laittaa ylös. Insertion in 10 seconds. Haluaa sitä nopea plantti vaan siihen niinkö droppyyn sitten jotenkin. Jos siellä on drone. Ei me saada millään ei, sitä passaa ei, pois. Niin ne ei ole tätkäriä ennen. A bomb must be located and defused. No, aina ampua tänne. Lännitillä on noin hittiä kuitenkin. Hyvä. Leikka onko? Hypano. Oventta, tuon tuomaan. Nyt sit nopeesti saatana vaan. Menkää sit ipot pois, ei mun tarvitse katsoa tätä drop and drop. Pitäis nyt päästä. Lami! Onko ne Ronessa? Niin. No olisin, mutta vittu Ronelle putos. Ei se putos. No niin, mä menen sitten, jos ei tuu sinne. Pitäisikö pitäis se nopea plantti tähän kuitenkin? Bomb has been located. Mihin? Täällä on joko vain täällä niinkö droppyssä. Jos me päästään sinne, onko siinä miinoja, niin, mitä elää ja mitä siinä on? Ne mun hipanan. Ah, no niin, joo. Joo, ammu vaan. No niin! Ah, me sitten haki kans tuolta. Kapkani on ylhäällä käytävä. No ei se auttaa sitä mitään. Näet ne ylös vaan. Tai myös meni hipana, ei mennä sieltä yhden kautta, kun ei yhtään mitään enää tässä vaiheessa. Täällä on pehmeä tullut. Okei, hyvä. Mistä se Antti haki just? Tosa jokain. Sitten on ikkunasta. Mä kirjoitan sun Rone. Mä kirjoitan sun Rone. Missä Rone ettäjät menee? Vittu! Lami sanoo, että kun Rone ettäjät kirjoittaa, niin mä sain tehdä. Aulassa on se ulkoven vieressä. Mä oon kirjoittanut kirjoistin. Ja Ela pelaa tota... Rippu. Näissä... Port... Näissä...
Gaming portas. Gaming portas. Baarissa Ela. Otti 3 osuma. Ai. Se oli tullu jo tippu baarista. Tippu baarista. Joo. Se on sun alla. Kapteeni oli aulassa viimeksi. Tuossa troppuja on rikkaa. Koko Rones. Käppkärit potit. Kolkut sekka. Joo, mä voin tuoda. Ei oo naatti jäljellä. Noniin, 25 sekka. Pois. Mä russaan tonne nyt. Russaan mä. Vittu russaan. Oi, se pakala on se yks. Eto, Lami, uudista se. Ei. Joo, vittu yritin. Ei, tästä ei valmiin. Ei laita aningissa. Tää on niin yhtään tää peli. Roppuin ois vaan voinu mennä. No ei sinne, ihan, ei sinne ihan voinu mennä, kun sä kuolit samaan tein, kun mä olin tulos sinne Tooman deffaan. Niin kun nää muvan ikkunasta minut, niin se oli vähän eri. Ei nää ampunut niinku troppusta minua. No niin, keskitytään nyt seuraavan mappiin. Näyskä hei on standby, jos on tarvet. Jos mä teen tilaa suoraan näyskään. Onko, no niin. Jos no se niin, on, joo. Vaihdetaan vaan. Luki vaihtaa kuulemma yhden, niin. 5 minuuttia tauko. Se on mun peli vieläkin. Niin, 5 minuuttia. Peli aivan sekaisin vettä. Joo, pitää invata se. Niin vaan. Eikö siihen invaa tietenkin? Niin. Näyskä on ollut viimeksi 8 minuuttia sitten, että en tiedä onko se kui standby. No sama standby kuin meilläkin. Ei me pelattu yhtään peliä ennen tätä. Ei me reenattu yhtään yhdessä ennen tätä. Siis meinaa sitä, että onko se nyt niinkö niinku nähnyt viestiä, sitä mä meinasin. Se on Tero Hantissa, eiköhän se saa ilmi. Kuka täältä tippuu? Oi jos on kyllä, mä oon kuka. Rikko, mä oon tuttunut menettää. Näyskää. Joltain nyt kiertää. Näyskää, streamista tulee läpi. Hei, pystyttekö te laittamaan ne viestit, että menee hetki, kun mä laitan kaikki valmiiksi? No tässä on 5 minuutin tauko. 3 minuuttia jäljellä. Mm. No, mä en ihan ehdi siihen nyt välttämättä. Voisiko joku laittaa ne viestiä? Mitä sä laitat? Joo! Moro! Moro! Onko standby siellä? Häh? Standby, oletko vielä? Joo. Joo, mä pääsin just näitten ryhmään tänne, mutta vittu, mulla on tässä nyt vaan, pitäis säälätä näitä, että mä ehdin joskus sinne. Juu, moro. Niin, kauanko mennee? Mitä siis sä... Joku 7-8 minuuttia. Mä käyn kusel vielä ja tämmöset, kun mä oon saanut täältä kaikki valmiiksi vaan. No, en mä kyllä tuonne uskalla mennä. No kyllä ne ymmärtää, kun meillä on 4, niin... No mut ettei ne ala bitsaa siitä, että kun menee vittu ylimääräistä aikaa. No ei me, kun me otettiin niitä 20 minuuttia. Niin, ah, okei. Okay. No eihän mulla sit vielä mikään hätä. No mut no, yritän on, nyt, että päästään pelaamaan nopeesti nyt nää pelit. Räjähtelee jossakin. Kai se nyt kusee ja pelaa Tero samaan aikaan. Oliks toi ensimmäinen mappi? Oli. Joo.
Nopea, joku nopea analyysi. Tiimi pelee tuonne. Oltiin vähän. Mä voin nyt droneettaa koko ajan. Aikaa meni ihan helvetisti ja vittu, en mä päästy tässä kunnolla sisälle asti vittu. Niinku, tuo oli tommonen copper strats, millä me oikein hyökättiin tonne. Okei. Ei, mut nyt ihan uudella mielellä seuraavaan, niin mietitään näitä asioita sit niinku roundin jälkeen, mut siis... Lähetään ihan normaalisti pelaan tota matsia tota konsula teen. Ei ajatella niinku yhtään tota äskeistä. Eikö näyskä tulee? Tulen, mutta puhut tätä peliä, sit mä menen kusella. Sillä aikaa, kun se puhuttaa. Se kestää sen pari minuuttia varmaan odotella. Aukot vähän ryhmää niinkö vähäksi aikaa. Sä käytä peli jalkaa. Ja haluaa tulla vaikka huutamahan meille. Ja pelataan jo. Joo, nyt paljastui se ojiksen paikka, ettei sekään ole niinkö hirveän hyvä, jos sille voi pinointia. Niin, no sitä mä just sanoin, että tavallaan... Niin, ränkissä ei kyllä tehdä kyllä koskaan. Niin, ränkissä ei tehdä näitä, niin siksi ne on aivan turha aalella niinkö pelattais ränkkiä. Tässä tulee se ränki ja niinkö tämmösen pelin ero. Siis se trofin paikka. Siis no sanotaan, että tuli nyt vähän ehkä yllätyksenä, että se juoksee siitä läpi suoraan ampumaan, mutta ensimmäisenä siihen. Sanotaanko silleen? Ja sanotaan, että en mulle koskaan ole aikaisemmin tehty tolleen. Joku olisi hypännyt saadaan luukusta. Siinä vaiheessa, kun rundia yli puolet jäljellä russalla vaan penkiltä. Osaanpa ensi kerralla odottaa. Mikä teillä matsi? Juu. On menossa. Menossa? Jaa. Peppe, se anna mulle jotain boostia. No. Sano mulle jotain rohkaisevia sanoja. Tää näyskää pelkkää. Eli miten nyt siis, ketä dronettaa nyt? No niin, lähdetäänpä nyt puolustaa nyt ensin. Ja nyt en näyskä tänne. Joo, vittu kun tää peli ei vaan aukea. Tää lataa Connect you to Rainbow Six Siege servers. Muista sit liittyä Invi äläkä joina. Sitten joo. Menee kaikki vitukset. Nyt nää vähän niinkö... Kuulet sulle edellä. Nopeempaa vaan alueella. No pelas nyt leveellä, joka alueella. Niin. Jep. Mennään vaan suoraan jostain alueella sisällä. Kaikki vaan paineelle, ne pystyy ottaa kaikki. Saadaan siitä treidit. Laittakaa starttia. Eiku ready. Lappis. Noni. Yes. No niin, on valmiita. Ja alakerta. Joo. Mut nyt tää meni vähän nyt erilleen, miten mä nyt suunnittelin, kun täällä oli lamille merkittynä tota alas se banditti. Mä en tiedä bandittiin pelata. Joo, no niin. Ei oo mitään väliä. Smoke alas. Joo, ja Antilla oli Miro. Entä jääkäri? Otetaanko me sitä? Ja sulla... Elamialla on Ela on tänne merkitty. Tarviiko
piikkejä vaikka palloja. Piikit. Piikit. Mä käyn laittaa ne visan luukut. Joo, ja mä pistän pääluukut. Älä auta tallii kaksi. Joo. Ois laittaa varmaan... Ois laittaa sen yksittäisen se luukun. Ja se aulasta. Niin. Siis yksittäisen luukun aulasta ja se autotalle yhden ainoa. Ja Antti laittaa... Oikeestaan mä voin juosta sen yhden, kun mä oon nopeempi ja mulla ei mitään tekemistä. Jos Ois tekee jotain reikiä, mä juoksen se yhden Ois laittaa kaksi autotalle. Joo. Joo. Selvä. Ja sä tarkoitat se sitä koppia. Joo. Be advised, Op 4 has found a bomb. Line crazy wire. Be advised, a bomb location has been compromised. Näyskä, tulla sinne autolle vissi se yks seinä, jos tää Joo. Joo. 10 seconds left. 5 seconds left. Sokki pois. Ei tarvitse polttaa. Pitäisikö pitää kunnon läskipuolustus, jos niillä ei ole vaikka termiitti? Ei, nyt pitää miettiä just se, että jos niillä ei ole sitä termiittiä, pitää katsoa, että ne ei tuu sieltä satana selästä. Niin kuin kävi silloin siinä ränkelissä. Mm. Seinästä läpi. No ainakin hipaan, että lensi on hoki. Tule reikä! Ei tukkaa. Onko termiittiä ollenkaan niillä? On. Saa tulee reikä. Onko kameroita jäljellä? Siellä vasemmalta puolelta piikkaa sieltä termitseinältä. Mm. Kolme kameraa. Piikit menee kumminkin sampoa ikkunan hajalle. Ai minä ammun. Hei! Saanko ampua? Sisälle tuli, sisälle tuli. Plänni tulee, plänni, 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 plänni. Kaikki se. Pois, pois. Yks pois. Jaata. Pystää se. Hei! Termitti ampua. Karake ovi, karake ovi. Ihan hilloilla. Ota puolen tuossa. Hipana, ihan hilloilla hipana karake ovi. Virre jäljellä ois. Termitti. Joo. Se on ehkä sisällä jo. Ehkä. Yrittää flashaa mua. En tiedä tuliko hipana portaista. Äsken voiko ampua niin vaan puukappaleen pois minun mirastassa. Nyt kuunnelkaa sit se pelää niin. Joo joo, mutta tarvii hiljasta se. Mä katon takakäytävä, että oikse selkeä sit. Autotallin portaissa oli hibaan. Joo. Mä makkoin tässä merkillä toi yks. Vittu sä sai mut! Mä oon flashys, mä oon flashys. Joo. Se on ihan litti, hibana. Termin takuun takana. Ei, no, ei just savu. Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds. Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their diffuser. Antti. Hyvä. Auton takana makas. Hyvä. Puolet. Tulee kiireesti pivurupaita. Leikat kaks. Leikat molemmilla puolella. Noniio. Ei käy. No mut leikka. Meillä oli hyvä tällainen 4-3, mut sit se nopeasti kollapsi.
Se flash oli vitun paha sinus, kun on ollut ADS, niin se olisi ollut vittu pelastanut. No ei, niillä oli tätserit. Tei siitä pakun taakse ne ADS. Tatserit lentää. Minkäköhän nää ottaa? Otetaanko me operaattorit semmoinen? Lähtökohtaisesti me ei tarvita kuitenkaan tätseri. Oli mitä hyvää. Otetaanko Antti hipana? No mutta sitten me saa sitä... No joo, turrasta on vissiin aukassa. Vaikka niin? Niin. Taukassa sitä. Saa siihen BB-reihin. Jos me ollaan. Ei oo alhaalla. Ei oo alhaalla. Otetaanko me adminin haltuun vai... mitä? Drone has located a bomb. Hyvä ottaa haltuun mun mielestä ainakin. Me pelaa alta. Tuli pulssi. On pulssi. Pulssi aksenteli alakäytävällä äsken. 10 seconds to go. Laita sähköpiikkilankoja tuohon visan portat ylös. Varokaa, että miten on. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Mulla on sitä Elena Romea ylhäällä. Mullakin meni sähköpiikkilankoja kierreportais. Yksi pois. Mäkin. Ai, meni. Ois ne äsken vähän aikaa ollu. Mä jätän tota katolle defan ja sit mä menen räppeliin ikkunalle. Täällä on, oota hiljaa nyt, hiljaa nyt. Bändit ainakin on. Täällä on alhaalla yks, täällä on alhaalla yks, alhaalla yks. Ela pois, täällä on toinen vielä oli, täällä oli toinen vielä. Meni kierreportaihin päin. Ei, se yrittää flankata mua vai? Joo, pois. Se on tällä hetkellä, saiks sä bändit, tai pulssin pois, se on... Bändit tuli pois. Katolla on defa, niinkö mä sanoin. Jätin katolle. Hyvä, pois. Katto yks enää, 5-1. Rauhas vaan, drone takaa se pois, drone takaa se pois. Joo joo, ja ottaa pois. Lappi tätä defa. Alfa puolella oli. Moukke. No niin, sit yhdessä vaan. Yhdessä eikä erikseen yhtä. Mä menen jo. Joo, se on alfalla, se on alfalla. Alfalla, alfalla. Anna, potti. Hyvä. Hyvä. Huh. Mulla oli aika hieno hedy. Mä ammuin vaan vittu ikkunan breivireitini hedy. Juoksis pavnista ja breivireitin ikkunaan, niin oli hedy. Tehänkö me ylös nyt se hölmötaktiikka? Kumpi ne oteta? Otetaanko yläkerta? Oi setti Mira. Ei se ole yllätys, mutta... Otan kastia. Otan pulssi. Ylös sitten. No mä jääkäri vai elaa? Tarviiko tähän? Ihan sama. Jääkäri olisi kyllä kova ylös. Joo, niin mä olin merkinytkin. Ja nyt momentumia. Teenkö mä tohon B-novelle sen kastle? Mihin lyön? Onks sulla pallo? On. Sä teet sille toi reijä tohon. Joo. Koppi yks seinä. Tulee. Mihin yks ADS-sä? Varmaan tonne Antille. Ei kun Miralle tonne. Hei, tänne tulee seinä. Sit onko ne Mira-seinät laitettu? Mä laitan tänne sen. Miran seinää pistämässä. Mihin Antti sä ollut tänne puolella? Naista tähän. 5 seconds to insertion. Hei Lappisi, jääkö sulle palloa? Ei jää. Okei, no vitsi. Kuka tätä pelaa tätä adminin Miran? Pelaa vaan sä vaikka, kun oot siin. Okay. Ei kun mä voin tulla, koska sulla on nelkku, sen voi pelata aalla paremmin. Pärjääks Antti siellä yksi? Hei, missä? Pelaako nyt kukaan sit B:tä? B:llä pitää olla äijä. Lähtee Valkyri. B:llä yksi. Hei, on konnektori... On jo siinä Alfan lipalla on jo. Alfan lipalla on jo äijä. Ammoi jos ikkuna. No niin, se poras ikkunasta vaan just samaan aikaan. No joo. Konnektori ikkuna just. Valmiin.
Mä oon just kattomassa niitä ikkunoita. Joo, mä näen tästä. Mut meni casterikki. Mun takana on joku. No niin, sit sä et voi enää pelata sitä oikein hyvin. Ne näki roneitti mut tänne alas. Räppelissä vestissä. Räppeli. Admini, eikö se on mekis siinä ollut? Mä oon visas. Surveying for hostiles. 3 nyt niinku vestiräppelissä. Ne tulee sinne sisälle. No niin, on. Äsi pois. Yksi nurassa siellä. Yks pois. Hyvä. 2 pois. Yks on räppelissä, ne ei dronettanut mua. Joo. Termittilä räppelissä. Jep, niin jo. Onko alapäin kameroita? Täällä on vähän pelaajia. Mulla on 2 helaa, saatana. Pois. Hyvä. Niin. Viimeinen oli täällä alhaalla, vessojen kohdalla se käytävä. Ei siellä nyt mene turhaan. Ei mitään haastoi. Tiedeportailla ainakin katso kameroita. Mulla. No, siinä on mulla. Jo. Mulla. Hyvä! Hyvä! Se toimi. Mikä teillä on tilanne siellä? Se ketä dronetti, niin... 2-1. Oli jo is vähän... ei ollut kovin tiukka kulma sulla. Ei ollut kovin tiukka kulma. Se oli aika löysä kulma. Mä ajattelin, että mä hiippailen sen oottamasta. Hei, mut nyt pitää varautua, että saattaa olla alhaalla. Saattaa vaihtaa alas, koska yläkerta kusii aivan täysin niille. Pitää varautua nyt siihen kanssa. Minkä mä otan? Pitäisikö ottaa savut? Deffa. Savut vai PP? Anna deffa. Älä. En ehti. Painoin väärää nappia. Painoin 4, koska siitä tulee tää deffa. Te hävisi sitten reikä sen isolle seinällä. Katsotaan onko ne edelleen ylhäällä vai alhaalla. Alhaalla. Noni. Jes. Elikkä... aula haltuun, piano haltuun, termiitti oottaa. Seinä. Ja pläni heti. Niin. Heti kun saa vaan pläni. Eli Näyskä ja minä lähdetään ainakin nyt ottaa tätä aula haltuun. Mä voin dronetta. Jahipan. Joo. Periaatteessa Lappissa uis voi olla valmiina, koska sit jengien kanssa voi heti käyttää hyödyksi. Joo. Aja isää aika pian. Tai no jää tähän aulaan, mä menen pian tuon pianon puolelle, niin saa saman tien sen dronete. Jääkäri vahvistaa keittiöseinä. Pianossa oli jääkäri, meni heti kamera. Meni vessaan. Vahvistaa vessan luukkoa. Tuli vessasta pois, jos pianon suuntaan. Otti lämää ihan helvetin. Juoksee karaken portaita päin. Joo, mä ammun sitä sähkoronella täällä. Se on portais. Meni drone, mulla meni drone. Onko drone? Karaken portais. Ei oo tullut karaken portais. On aulassa. Onko aulassa? Onko aulassa äijä? Ei ollu aulassa. Ei ollu, mä oon aulassa. Se käytävä sitä läheltä tyhjä. Vessailla ei oo nyt ketään. Piano tyhjä. Ei oo tullu ylös. Noniin, mä oon sisällä pian, mä oon mennä. Mä kameralla tätä visaa flänkkiä vähän aikaa. EK-karaken portaissa. Se operaattori. Ylhäälläkin saattaa sitten olla joku. Jep, Antti, suojaappa hetki mua. Mä aloin ottaa sähköjä pois. Joo. EKO pakitti. Päntitti suoraan alla. Meni valkoisen pakun taakse. EKO vieläkin portaissa. Yks sähkö portaissa. Jos ampuu ihan vitusti. Alhaalta lappi. Alapuolta ampuu. Onks tei se hallussa asetteen kepekään? Nyt sähkö on pois. En oo enää droneissa. Reika tuli. Näyskä mikä tilanne? Mä koitan mennä vaan arkista flankilla. No, Antti on kyllä kleikka. Ei se kuollu, ei kuollu. Mä pois. Joo, laitan kleikan mennä alas ovelle. Koitetaanko me pläniä heti? Onko täällä suojaa? Tolpan takana pelaa yks. Mirakopissa on yks. Mä vaan tuun suojaamaan. Onko sulla flashit vai... Flashit. Heitä eka läpi.
Pääseekö muut nopeita suojaamaan, jos kyllä niitä? Tässä on niinku rapplatusta oleen ja... No se eko on vaan. Tossa on kilven takana, tossa on kilven takana äijä. Pingillä, pingillä kilven takana. Sä vois nää yhtään mitä. Menee plani. En tiedä meneekö läpi. Tulee pakun takaa. Meni plani, kuolen kyllä. Hei sit, näetekö sen muut sen plani? Ei, mä kuolin, mä kuolin. Alueelta ammuu. Tulee defalle. Ai tuli hake, aah haasta minua. Hyvä, tässä on drone. Toinen pois. Yks on pianos. Näetekö sen defan dronella? Näkee. Karaken portas 2. Defalla bändiitti. Koittaa pitkältä hakata. Hakkaa! Ammu keppa vaan! Keppa ammu! Eikö missä on pitossa se? Ei, se on siinä kulmassa. Ei vittu. Se ois melkein riittänyt, kun seffaa saanut tossa. No ei, mut toi eko olis ehkä ottanut ennen kuin seftinä. Niin. Kollapsas liian nopeasti. Jep, kollapsas. Pitäis aina voittaa, kun saa defammaa. Alas. Uudelleen se alas. Ei se alakertakaan huonosti menny. Se oli 4-3, mutta me vaan kustiin. Olisiko se jokain tarvinnut? Otanko mä jääkärin mielum? Otan vaan. Huhhuh, vittu tää on tiukka peli. Protect the bomb. Vitun tiukka. Samat luukut. Joo. Tuolla oli vähän turha roomata, kun ei ne tullu mistään ylhäältä. Onks ne kovii pelaa? Mitä? Onks ne kovii pelaa? Paha sanoa, kun pelas siitä niin paskasti eka. No sanotaanko näin, me ollaan voitettu 2 rundia ja ne on voittanut 7. Mhm. 10 seconds. Niin niillä oli Thatcheri, en laita siihen seinälle. Joo, meillä on tuo tänne ennenkin pakun tykoneita ADS. Aa, novella ei oo piikkiä. Mä tuon. Varoi. Älä Antti laita sitä kiinni. Oh. Kuole! En ihan kuollutkaan. Reikä tuli. Onks me nyt sit pelaajia täällä alhaalla tarpeeksi? Saadaan risti tulee sinne. Pystyks sä lappis downaan mut? Pysty jos tuut. Hätsi menee. Tuli täällä titsi. Ei tullukkaan. Termiitin karaken portas. Yrittää tulla kyllä. Ei, hipana tuli mun selkään jo piano. Vittu. Ai tuolla voi kyllä yksi. Kameroita missä? Ihan yläkerras äijä. Sit se karaken portailla oli termiitti. Ja sit se hipana pianossa. Eli luukut lähtee kot. Ronet, että luukut on mennyt jo. Ei se kuole se hipana, vittu. Luukulta on. Nyt tuli vissiin. Valkoisen pakun taakse tuli, lähti pihalle. Portaissa, karaken portaat, luukulla, ojiksen vieressä. Hipana pois yhä. Eli vessan luukulla oli yksi. Ne lappis kamera siin jo. Tulee, ojis, vasen. Tässä pakun taakse. Joton oikeata kyllä, ojis. Plänää. Ei vittu, se sai. Ylhäällä on. Teppo pois, kuoli. Karaken portaat. Karaken portaat ja pakun taakse. Ei. Tämä oli viimeinen. No näin niinkö viimeks? Päässyt samalla. Joo. No, mun jotakin salkkua, mistä ei mennyt läpi, kun ei kuollut Thatcheri.
missä ne on nyt. Jaha. Se on rehaust. Rehaust. No, jos ne lähtee. Ei nyt lähetä. Jep. Jos ne lähtee, se on rehaust. Prepin aikana, eikö se ollut niin? Joo, ne lähtee. Miten me hyökättiin ja ne ei saa olla alhaalla. Mikä Antti tekee peli? Mä tekee peli. Kuulostaa vaan masentuneen. Me ollaan sama peli. Miksi mä nyt tehdä niin? Me. Otapa jo statseista kuva. Otin jo. Eli ne on ylhäällä. Meillä heti äskillä puolella tulos tosta. Et onks se rehosti nyt? Joo. Joo. Joo, pistäkää uutta inimiä vaan. Invite players. Elikkä miten me nyt niinku tehdään? Vaihtakaa puolta. Meillä on hyökkäys, vaihtakaa puolta. Mutta miten se menee se overtime? No sitä ei sit. Over, jos menee overtimelle, niin sitten se on, no, coin flipillähän ne tekee tuolla proliksi. Niin, mutta kun ei se tässä sit oikee overtime. Antti, sun pitää laittaa. Mutta se tarvii uuden rehostin. Is. Joka tapauksessa. Menet invite friends, eikö? Invite players, sitten tavatut pelaajat. Kauhean vaikea. Recently met players, 2 minuuttia sitten, pelaajia 9. Jaat nyt vähän oppia. Onkohan ne nämä? Meidän täytyisi tohon alakertaan kehittää jotain semmoista, että mennään. Esimerkiksi sinne menisi joku vähän vastaan niitä sinne ylös, ettei ne saa niin helposti joka puolelta päästyä. Siellä oli Megis vastassa. Niin oli, mutta en mä yksin pystynyt, kun ne tuli saatana, ne tuli kahdesta suunnasta. Mua joo. Pisti mut niinkö motti, että ei siinä yksi on melkein maho tuolla roomaamassa. Plus sitten tonne on niin helppo saada planiikka, tuohon saa sitten risti tulen aikaiseksi, että sitten niin kun täytyy... Joku pitää siihen depässä karaken portaisiin ollenkaan. No ei ainakaan toi sama toimi. Niinkö siis? Ei toimi. Tää vähän muuttaa. Et sit joko läskipuolustus tai sit vaan näin. Readyä vaan jos on readyä. Kaikki on. Joo, elikkä niillä on yläkerta. Joo, 2-3. Meillähän mikä vaan puolustus, koska me hävittiin. Mitä sinne tarvis? Bebe. Viimeksi oli yläkertaa hyvä, että kokettiin Flavilla sille. No mut me tapettiin kaikki sinne niitä roomerit sinne alas. Niin eli hyvä setup. Onko meillä kleikkoja? Yks. We need to locate a bomb. Ajanko mä vaikka adminin drone? Joo. Jos pääsen hengissä. Do it. Ei vittu. En päässy. Mä kokeilen ajan admin. Tästä bandittipiikeistä ei pääse hyppäämällä käy yli aina.
Voihan mä hyökätäkin sille, kun mulla on BB. Pisaa tuli, bandit. Mennään mut pihalle näys. En päässyt sinne, että minä sain sähkön pois. Jälki-ikkuna oli rikki. Mä voin koittaa mennä sen pisaan. Mä jätän taas tän Deathman katolle nyt. Muistakaa sitten. Et mä en, jos mä kuolen tuohon, et se ei jää tuohon bugiin, niin se on niinku se tärkeä. Katois, ettei tuu visaan ovesta. Joo. Adminin se... On siellä on Ela-adminissa. Kaapin päällä, norttilajassa. Ei kun jääkäri. Nortti-isti kulmassa. Niin se on just siellä rokkassa. Pitäis mä koittaa puskas. Ja Ela on siinä käytävällä. Aha, no en. Onko adminit mitään drone? On, oh, meni. Lappis dronettaa koko. No. Siellä oli kaksi. Okei, okay, kaksi. Pitäisikö paittaa puolta? No, vaihda. Onko Antti siellä autotallilla kleikko? On. Onko siellä näitä kuulukselle mitään? Mitä sä teet? Ei kuulu mitään. Hyvä. Kierreportaatte ylösaste on tyhjä. Aha, näistä puoli. Tellersi pois. Tellersi. Ota siitä eläkäpiä lappikselta pois. Onko täällä B:llä sisällä? Mä katon konsulia justi. Katso. Vittu, se oli sähkö. Ei perskule. Tyhjä saatana. Onko? Oh. Mä en tiedä, onko tossa voittu rostimatta? Alhaalta haki. Ei vittu. Karaken ovesta. Ela on täällä. Ela on alfapommilla. Ei, no niin, katsota, mulle piti laittaa siihen ikkunan alle. Joo, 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 ei mitään mitään. Mä menen nyt vessaan sisään. Mä menen vessaan sisään, kuitti. Ei me turha nyt jäädä. Niin, no, onko jollain drone mulle, eikä toi drone enää, niin... Ne mulla. Keskikäytävän päätyssä on jääkäri. Siellä limukone. Yhdessä kannattais mennä, eikä taas eriksi. No mä... Alhaalla oli, visassa oli bandit. Noni, let's go. Tuleeko nyt kuka? Joo, mä tuun tähän. Kyllä keskikäytävällä on tää jääkäri. Mitä Ela? Karaken portaissa on banditti. Hakee pihalle Karaken portaista. Lipulla jääkäri, lipulla jääkäri. Oi selkä. Ai ei mä tipu, Ela on terästi. Viis sekkaa. Ei. Yksen niin. Tuon tämä Valtti kysyn, että onko se siinä ovella? Ovella? Se kleikka. Niin. Eikö niin on tämmöinen hirveä? No niin, 4-2 nyt match pointti. Mennäänkö, mihin me mennään? Yläkerta. Tuo meillä on vaan ainakin... Nelkkui löytyy. Protect the bombs. Niitä pitää vaan olla. Onko Elalla pallo? Hei. No sit joku muu joutu tekee tähän reiä. Kojit. Joo, mä tuun takas. Älä pistä ohi sitä toista miraa, minkä siihen laitat. Nehän sai viimeksen niin nopeesti. Ja varsinkaan nyt, kun ei kastele. Lyöks me sen adminin mira, kuitenkin? Lyö, mä pelaan täällä adminissa, niin me ei pääse tänne mitenkään. Konnektorista meni vissiin ikkuna. Adminin ikkuna meni. Täällä!
Täällä on pingillä äijä tässä niinkö visaa ulkona. Sautissa. No, admini räppelissä. Paikallaan tässä. Tuli sisään. Antti, näetkö konnektori, jos se sinne tulee sisään? Visaa sisällä. Visaa sisällä. Sinne kaksi, pääset kukaan. Kaks äijää visas. Saatko se sammuttaa sen enää läpi sen luuku? Ei se kuole. Ei mä ees osu. Teitkö ne ropeita? Mä olis vaihan tänne Antin puolelle. Tulee varmaankin, no porta tulee jo ylös. Visa on portaissa, oli jo ylhäällä. Tos sisään. Alfalt sisällä, alfalt sisällä. Ei, kierreportatkin tullu jo. Ai se oli... Mä luulin mekin se, että sä olit visassa. Hei, kun mä olin visa alla, kato pulsella aika katsoin. Ai jos mä sanoin, visas kaks, niin mä oon ite visas. Se oli siinä. Joo. Oli. Oli siinä.